No Pirkko tässä, terve! Tänään minä näytän, että miten niinkö oikein saa semmonen upea, ihana, näyttävä uima-allas. Ja minulla on tässä tällai oikein laadukas tuolta kylän marketista muutama vuosi sitten haettu uima-allas. Ja minä tässä sitten näytän, että kuinka se niinkö sit saadaan niinko viritettyä paikalle. No niin, sit lähtee. Sitten seuraava. Täältä. No niin. Oi hyvän tähän, kun mennä ilmaa millä. Ei sinne mene. Mut mie sit jatkan tähän edelliseen. Mie tähän, kun tänne meni, niin mie tänne puhallan. Sit antaa tuon olla. Ja ei muuta kuin sit polskimaan. Moikka!